kerro se sisäajosalat. No kerro sun mielipiteensä. Mä tiedän kyllä mitä on, mutta kerro se mitä se. Eli lyödään käyntiä ja sen jälkeen lyödään penkki. Nyt tää maat kohdillaan ja niin paljon jarrua pisti. No. Kaikki kierrosalueet pitää käyttää, mutta ne ei saa mennä silleen vaan silleen niinku tasaisesti otat koko kierrosalueen läpi. No se on yksi. Mä luin säävari eilen. Siellä oli hirveästi eri mielipiteitä ja ihmiset ollut, että yhdet laittaa heti käynnistyksen jälkeen, kun kaikki on ok, niin vie se jarru ja sit penkissä ajaa niinku semmoista puolikuormaa, joku puoli tuntia ja sit sen jälkeen lähtee mappaamaan. Eikä ollut mitään ongelmia. Tosin kilpamoottori, niin moni tekee. Niin kyllä. Ja moni tekee silleen, että kilpamoottoreissa niin saa niinku käyntiin, niin lähtee periaatteessa samoin tein ajaa sitä koko kierrosalua läpi aluetta. Sitten joku koulukunta sanoi, että nokka on se, mikä pitäisi niinku ajaa periaatteessa parhaiten sisään tai menttiilikoneisto. Niin kun lähtee käyntiin niin tietty kierrosalue. Niin, 2000 tai silleen, että saa sen niinku lämpimäksi, niin sit nostaa sen 2,5 riippuu vähän moottorista. Ajaa sitä vartti tai puoli tuntia ja sitten sen jälkeen alkaa kuormittaa. No, joku vanha koulukunta sanoi, että pitää ajaa 1000 kilsaa sisään. Mutta se, että kaikki pitää kuitenkin suhteuttaa siihen, että niinku kilpamoottori on kilpamoottori ja niitä ei voi tosiaankaan ajaa 1000 kilsaa sisään. Eihän nyt F1 ajaa 1000 kilsaa sisään. Ja sit kun mä luulen, että kun huoltovälikin on paljon lykkäs. On, no niin, nimenomaan. Ja kato, kun meidän Tribiksessä, tribologia siis, meidän koulussa oli semmoinen kurssi, näin, insinöörinä. Niin siellä oli joku käppyrä siitä, että kuinka moottori säilyy niinku pitkäikäisenä siihen niinku sisäaikaan nähden. Eli jos ajaa pitkään sisään, niin moottorista tulee pitkäikäinen. Mut sit taas tää sotii tosi paljon sitä vastaan, että jos kun männärenkaat on ja sit venttiilikoneisto, mikä pitäisi ajaa niinku parhaiten sisään. Niin männärenkaat tiivistää ainoastaan sen paineeron takia, eli sen männärenkaan yli tulee paineero. Sulla on sylinteripaine versus kampikammiopaine, ja se männärengas tiivistyy pelkästään sen takia, kun se männärengas painuu sinne sylinteriin. Niin sit taas toisaalta niin se pitäisi ajaa sisään silleen, että se istuuntuu siihen sylinteriin kunnolla silleen, että se on kunnon painetta. Toki onhan tuo koko ajan painetta, kun vaikka se käy tyhjään, niin onhan siellä painetta silti. Mutta mä uskon sen, että tämä nyt ei ole mitenkään aika tämmönen fundamentaalinen asia, mutta mä luulen, että se varsinkin tämmöiseen niin kuin NS-katuvirjevessaan niin pitää olla joku semmoinen keskitie siinä välissä. Eli varmaan ajaa sisään sit lämpimäksi jonkun aikaa. Ajaa sisään. No siis, ajaa lämpimäksi. Auto sisään, penkki. Niin. Ajaa lämpimäksi ja sit ajaa just sen vartin varmaan lämpöisenä joku 2-3 tonnia. Ja sen jälkeen ajaa jarru, ei, jos tää on vaikka sanotaanko tietyn määrän tehoa, niin ei aja sitä täyttä tehoa suoraan, vaan sit niinku sen vaikka joku pieni ahtopaine. Ja ajaa sillä sen sisään, että alle 4 kiloa. Jotain semmoista. Niin, että ajaa niinku sit eka sen nokan sisään ja sit sen männärenkaat sillä paineella. Ja sitten ajaa sen, niinku just sen mapin silleen, että se pystyy sen kierrosalueen läpi tietyllä vaikka ahtopaineella, että siinä on tietty kuorma. Ja no sit sen jälkeen, kun se on tehty, niin sit sen jälkeen silleen huolellisesti, että ei niinku lähde räpättää mitään turhaa. Vaan ajaisi niin, että se tavallaan olisi sen tietyn, no en nyt osaa sanoa varmaan aika moottorikohtaista, mutta kuinka pitkä ajaa semmoista puolikuormaa tai semmoista niin, ei täyttä tehoa. Sitten sen jälkeen mappaa vasta kunnolla. Kun näistä on niin monta eri koulukuntaa, niin monta mielipidettä ja jokaisella minun moottori ei ole levinnyt, koska tätä on sisään ajettu näin, että se on laitettu käynnistä suoraan rajoittimelle. Ai niin kuin sä teit sun vanhoin koneen. Tähän väliin sopii hyvin. Se lähti käyntiin. Ei se kyllä ehkä niin tainnut olla. Ei. Anyways, ja totta kai jos mietitään, että sisäajoaikana, niin moottori kuluu 80% niin kuin siitä, mitä se tulee kulumaan. Niin. Mä tiedän, muutama tunti. Eli 8% kaikista tulee kierrosalueita läpi. Jos miettii niin kuin johonkin pakkosisäänajoa, joka kestää 4 viikkoa, niin sillä saavutetaan moottori, joka pysyy hyvänä. Niin kuin 200 tonnia. Niin. Tällä ajetaan 4 kertaa se 200 tonnia. Niin. Ja sit ruvetaan vasta ajaa kunnolla täysin. Säätää vaikka jollain puolen kilon tai 1 kilon vaarille. No eli 600 heppaa. Ja laitetaan hiljaa 200 sekuntia. Sitten vaan käy läpi niitä kierrosalueita, niin veikkaan, että se tähän
tarkoitukseen niin, nimenomaan. käyttöön, niin se on ihan Nimenomaan. tarpeellinen. Ei se niin mene. No, miten se menee? Se eikä ajaa se moottori niin paljon, että sulla on 500 000 mittari, sit sä rupeat penkittää. Löysä. Niin kuin Henkka aina tehnyt. Ja sit pakkasella kun on 30 astetta miinusta, niin lyödään rajattimelle ja sit ihmetellään kun Stevat on pullahtanut. Repullimies Stefan ja Kondi.